Se on moro. Joo, vähän on tämmöistä hässäkkää ollut tässä viime aikoina. Täällä ollaan vanhalla hallilla. Pistin tonne Instagramiin vähän videoa. En mä tämän videoon laittanut kuin tarinaa, että muuttokuormaa täällä tehdään ja niin kuin tehdäänkin. Täällä on nyt vanhaa verstasta tyhjennetty. Ihan järjetön homma suoraan sanottuna. Aivan siis älytön. Tavaraa on sitten niin paljon, ettei niin kuin mitään tolkkua. Tuokin täytyisi vielä purkaa tuolta pois, toi pilkki. Mut niin, sen takia, minkä takia nyt rupesin tekemään tätä videoa, niin täällä olisi vähän tämmöistä ylimääräistä tavaraa. Mennään kattoo heti ensimmäinen juttu täältä varaston puolelta. Eli tässä olisi tää huutokaupasta huudettu löpölämpäri. Mahtaisiko ketään kiinnostaa tämmönen? Hinta vaikka satasen. Puhallin pyörii kyllä, mutta en saa syttymään jostain syystä. En ole kyllä edes niin kuin naftaa siellä on, mutta en ole esimerkiksi edes kattonut, että tuleeko sitä löpöä tonne niin kuin polttimelle asti. Et tännehän pitää tähän toimii jotenkin sillä lailla, että tää sytytetään tää rätti ja sit se tuupataan tonne. Ja sen pitäisi tuolla sitten palaa. Mä en ole saanut sitä syttyä jostain syystä. Tuskin tässä nyt iso vika on, mutta semmonen. Siinä olisi semmonen ylimääräinen. Sitten täällä olisi myös tää vähän jo niinku vitsiksikin muodostunut tämä laserpuhdistin. Ostakaa nyt perkelee joku tämä pois. Ostakaa pois tämä nyt. Minä en kerkeä tämän kanssa mitään töitä tekemään. Tämä on hyvä vehji, kun löytyy ne tietyt hommat, mihin tämä sopii. Ostakaa pois. Pistäkää viestiä, jos olette oikeasti kiinnostuneita. Voin sanoa, että uuden hinta on se 52 000 €, tai oli alvi nolla, mutta sanotaanko, että nyt tämä lähtee kyllä halvalla. Ostakaa pois tämä oikeasti. Mutta sitten, otsikko aiheeseen, tässä on tämä Timko. Täällä on muuten tosi kuvaukselliset maisemat, kun on niin paljon rälläkäppölyä. Mutta niin, otsikko aihe, eli täällä olisi tämä Timko. Timko on täällä. Niin tehdään tuon Timkon kanssa sillä lailla, että arvotaan se pois. Tehdään vähän sama setti kuin oli 5000 tilaajan spesiaalin kanssa. Kaikki, jotka kommentoi kommenttikenttään vaikka, että Timko tänne, niin arvotaan niiden kommentoijien kesken tuo hitsauskone pois. Ja täytyy kommentoida ja ottaa kanava seurantaa, niin niiden kesken arvotaan Timko veke. Minä heitän tuonne vielä vähän jotain tarroja ja pitkähihasia ainakin on firma pitkähihasia ja katsotaan, jos löytyy T-paitoja, niin pistän tuonne samaan läjään. Niin arvotaan se pois. Mutta ei siinä mitään, niin loikataan tästä uudelle hallille. Yes. No niin, mennään katto. Täällähän on kaikki vielä ihan kesken. Mutta tämmöstä. Siinä on 5000 kilo siltanosturi tossa, tuolla 1200 kilo. Tämmönen. Siihen on vähän työpistettä ruvettu jo virittelemään. Kaikki on tietysti hujaa hajaan ja sikin soki. Roskatkin toin tuolta vanhalta verstaalta tänne, että näyttää siltä, että jotain on mukamassa tehty jo. Mut joo, tämmönen. 554 on tilaa ja pitäis nyt ihan heti loppua kesken. Tuolla on sosiaalitilat tuolla ylhäällä. Semmonen. Täällä pitäis ruveta touhuamaan.
Tosiaan sillä viime videolla sanoin, että uusia tuulia, niin tässä ne uudet tuulet nyt on. Että uusi halli ja sitten olen palkannut työntekijän. Eli nyt sitten pikkasen nuo velvollisuudet kasvaa tässä meikäläisellä tai minun yritykselläni. Niin suoraan sanottuna jännittää tosi paljon, mutta eiköhän se siitä lähde käyntiin. Joo. Tänne kun levittelee kaikki kamat vanhalta hallilta, niin aika paljon jää tyhjää tilaa keskelle. Joo. Saharata varmaan tulee tuonne ja tuohon tolppaan ajattelin laittaa sen puominosturi, mikä mulla siellä on, siellä vanhalla verstaalla. Älytön show kyllä tämmöisessä hallin muuttamisessa, että ei ole ihan järjetön homma suoraan sanottu. Joo, mutta kyllä tästä varmaan, tässä on mun mielestä aika hyvä potentiaali tässä hallissa, että jos ei nyt ihan vuoden päästä tarttisi muuttaa pois tästä. Tämmöinen mesta tämä on. Mielenkiinnolla odotetaan jatkoa ja katsotaan. En tiedä, miten sitten tämä video, meikäläisen videotuotanto, että miten se nyt tästä jatkuu. Mutta katsotaan, koitetaan nyt pitää teidät tyytyväisinä. Mä oon miettinyt shortsi-hommaa, YouTube-shorts-video, että olisiko siinä enempi mieltä. Se olisi ainakin vähän kevyempi aina rykästä video silloin ja toinen tällöin. Että se voisi olla ihan mielenkiintoinen juttu. Joo. Mutta joo, tää oli tämmönen pikainen tilannekatsaus, että miltä näyttää tämä meikäläisen alkuvuosi. Ja tässä on suuri syy, että miksi ei ole mitään video tullutkaan, että kun tää vie nyt niin paljon aikaa, kaikki illatkin vie ja semmoista. Mutta hei, muistakaa se Timko-arvonta kommenttikenttään, Timko tänne ja kanava seurantaan, tai kanava tilaukseen, sillä päästään mukaan. Ja sanotaanko nyt, että vaikka viikonpäivät kerätään niitä nimiä, osallistujia, arvotaan se sitten pois. Ei mitään. Kiitos kun katsoit videon. Muistakaa arvonta. Se on moro.